Tää on mitu julmaa eikä? Tää on nopea kun blaa kaikki rahat. Ei oikeesti peli. Ei sano, että tässä kamerassa ei olisi aura. Okei, on. Täällä on vaan aurakin. Sakvan mestoilla. Heräsin vahingossa tuntia aikaisemmin. Paikkamme ovat Jämsä, Orivesi ja Tampere. Hyvää matkaa. Kiitoksia vaan. Bästa passagerare. Se tulee seuraavalla junalla. Ei vittu mennä tonne. Eikö? Vitu kiinni. Almilla. Onks täällä Malmilla mitään nähtäviksi? Juu. Jos me jäädään. Ui saatana. Täällä on likit pelkät työt. Voit sä ensin vetää mun laukku? Mulla ei oo rekki. Onks vlogi? Joo. Vitun kovaa puu tekee tulossa. Malmin. Tarvii enää ikinä ottaa kyllä video tällaista. Venä. Voit tehdä uudelleen. Mitä siinä painaa? Eikö siinä vittu? Mun tuli vähän. Minne vittu Aaron laittoi sen? Se on kyllä aika syvä. Se on kuulemma aika syvällä, te Aaron. Se on lehti alla. Kelaa tois. Jep. Ei vlogia kelaa. Äijä kelaa. Tässä välissä ei tapahtunut mitään TV. Jep. Ootko kuvannut tätä asti? Häh? Koht laivasta. Mitä mieltä sä oot? Hypee. Koht laivas, mitä mieltä sä oot? Mitä mieltä Ai jes, me ollaan laivan portailla. Varo, tässä voi tippua veteen. Ai jaa. Life rafts are located on deck 6 and 7. In case of an emergency. Tällainen on SM-liigan jättä. Tää oli kova. Jokerista Liigan pääsee liikaa. joukkuemäärä pienenee 14, mutta vasta ensi kauden jälkeen. Nykyinen mestis siirtyy SM-liigan alaiseksi B-liigaksi ja sinne tulee 10 joukkuetta. Tulevaisuudessa Nyt perisee kamera, kun SM-liigan viimeinen moottorit on päällä. automaattisesti B-liigaan ja B... We in the beach, we in the beach. Mutta nää saa tälleen laittaa eka. Totuttelee tälleen tähän hyökkäykseen. Tää paska osuu just jäävuoreen. Ei vittu. Push! Äijä. Onks tää se kameli? Ne nyt rummutti, mä aletaan ärsyttää tätä oikein. Näin se on jo häppiä työtä. Se kyllä vähän tossaa. Mutta siinä se teleryhmä, mä en oo vielä saanut mulia. Teleryhmä pääsee. Quavo, clutching that drink up, knock your ass off. My nigga with clutch sticks like a Taliban just walked in with a whole side off. Bitch keep trying to tell me she love me, little bitch, you stupid, just take clothes off.
Mä tiedän. Mitä sä teet? Skenestä unpäkkään tästä vielä. Ei äsken näyttää. Onks hyvä BNB? Juu, kato, täällä löytyy kuva. Arnolta ei viitti kysyä, kun se on Puolan asti. Niin... Arno kokonaan lasti, meikä on Puolan lasti. Ei mä pysy itteni vaan tossa autossa. Pitää ottaa noiset lykäpyksit. Niin, tälläkin jo Kato G-Star T-paitaa. Ush. Kuva se logo, Venä. Mistä vitusta? Se on tässä. On onks väärinpäin paita? G-Star. T-paita sanoo G-Star. Hyvin näkyy, mut... Arska, mä viitin kuvaa sua ehkä, mut mitkä fiilikset? Hyvät fiilikset tai hyvät fiilikset. Joo. Häplä. Vittu mä haisin. Kyllä vittu kuvat Sofiin. Viilei paska. Fuck this. Sano mitä sanot, et sä pysty parempaan. Vitu offi. Täältä saadaan vitun keksejä kanssa. Tänään spendataan vittu iso pekoni. Iso pekoni. Toivottavasti tiedot ei näkyy. Ei mut siis vittu... Kato. Nää on vittu suoraan Suomesta. Tuossa luki kaikki Suomesta. Oikeesti? Joo, se luki kaikki Suomesta. Onks tää 0.5? No vittu, lähtisikö tekstiin melkein? Starteri. Tää on se mikä tekee niitä boksereita. Eiks DV:llä ollut starterin bokseri? En mä tiedä. Oli. Eikö se Prisma maa? Tää on vittu julma aika. Tää on nopea kun blaa kaikki rahat. Olemme nää halvompi tosta on niin paljon enemmän. Ei vielä, onks täällä 9 se alkoholilaki? Onks täällä semmoista? Onks täällä sitä alkoholijuttu, et saa? Joo. Äijä mä kuulin, sulla on vähän julma juoma. Starter. Eiks niinku on niin beat startereita? Missä on se, onkaan se yksi kappa? Et sä pysty parempaan, aloitetaan Tallinnassa rakentaa. Hän Dudsonet ja tällä. Kato. HP tekee sun. Okei. Ei vittu. Ja HP. 10 herätyssä kauppaa. Joo. Vaikka. Sano kaiken nimeä. Olokainen nimeä velin kyllä siihen. Okei. Ai. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Moikka. Moikka. Lopeta itse vitun peliä. Turbospin-nuppi. Vittu mä pidin mun persettä ja sitten se vittu repes paperit keskeltä ja mun keskisormi meni mun perseessä.
Se on D2. Leikkeikka tänään. Me ollaan menossa Kauakson. Me ollaan Hänäpä-Kekjel. Pitäisikö mennä saatana? No tuu. Niin. Mä oon tässä vittu valmiina. Lähteekö legendaarinen? Lähteekö yksi Julma mukaan? Lähteekö yksi legendaarinen Adidaksen rödö? Siis Eemi näyttää ihan vituasti Lil Drop Topilta. Pitäisikö yhtään lippistä? Ei kun oikeesti. Voisiko pitäisikö? No en mä tiedä. Niinku se on Sillä on sama huppari. Niin. Sillä on melkein samat hiukset. Onko se huono? Mulla olisi tähän samanlaiset housut, mutta on vitun pienet. Onko se huono lippis? Eikö kaupan halvi? Lämmin ei kyllä yhtään hyvä. Ei nyt saa yhtään lämmin. Tää on kylmä. Nyt kävi accidentti. Arne piti käydä himas, mutta ei sillä ole avaimia, kun mulla on avaimet. Onks mä julmin mies reilijana? Tyyliin. Tää tulee tietysti julmi. Mitä sä oot ostaa? Ostatko pikko? Liukuovi heti. Antti sellaista ostaa mitä pertsiä. No, vittu kun silleen mä katoin jotkut avulla se oli tuolla se ei niinku edes saanut vaikka se oli siinä. Sherman veli. Jan Sherman veli. Jan Sherman. Oh yeah. Kato Jesper. Vitu Pemari varas. Vittu vähän liian paljon kun veli meni. Veli ei toi lavana ja mitään.
Even struggling in I'm a baby, living like a monster, baby. Treat me like trash, that's how I am. Don't play with me, leave me in a boat to get me up. But you don't pick me up. I want you when I go to sleep, when I brush my teeth. I can't even breathe, can't even move, I can't even see, I can't even speak. There's love. There's love. There's love to everything you reach. I don't scream, I'll stay straight judge. We can't try to walk. When else you notice this? I'm just hard to even see you, but when you do, you get lucky for you. I ain't better understand. Showing that there's beauty and there's how you give me air. Didn't understand. The shadow in the light. Open up your mind. Let I'm dancing with the stars. And I'm playing joking cards. And I'm going to the sky. I'm going, gone. Let go. I know. Got my soul running once it goes. Take your time. I'm just gonna let it shine. Can you see it? But for you, I'm a being. There's a reason. They're retreating. What I'm preaching. You drink Jesus, I see immediately. Go on when the streets ignite and fight burn me for the dying. Yeah, what I'm off of. Get the gas off, won't stop, I can't stop. See clear where I'm at though. This not a mansion, it's a castle. You're a white boy, early from Mecca. Show no face, can't turn back door. Nothing was ever the same. I'm 50 for the hate, and I'm the spell from the rain. New year, new me, ESP 293. I fell far from the tree. I was all calling to me, but I got too hard on the way. I know when my son bugs really, I can tell. Man, the bitch is cold as hell. Bad as hell, I'm down. This is not a sad story I can tell, but I'm blue reality tell. This me. I can feel when I'm dry. I can breathe, I can try. I cannot get enough. Watch my dreams getting crushed. My dreams in the night. Where if you go right now, I don't know if I would care. Don't get scared, but I get nightmares. What's the point of anything if you can't share? My love always tells me where to go. Back again, I lose control. Find yourself. Find yourself. As I speak now, slowing down. I can't believe that I'm lonely now. 100 keys and they own me now. I cannot feel anything inside. I couldn't breathe when you told me why. The job, why you tried, you tried. 10,000 times my time, I feel now. Don't like anyone to feel like I fucked up. Turn me off, my God, you're on just like so bad. Try to get me on the show, someone
Ei kyllä. Jos mies antaa Bladeille tää sielu. Niin, sit sun sielu Bladeille. Toi ei oo Blade. Sillä matalalla. Give me your soul. Ei, no ottaa just strobe-light päälle kaikki. Se pelasaa sitä se iPhonea siellä. Sanoks toi meidän äijä? Niitä on se äijä. Mä oon se äijä siitä videosta. Voit se nimeä Freeze? Lil Drop Top. Lil Drop Top, sama nimi. Onko se 3 maata? Nimeä 3 maata. Nimeä 3 Heitä maata. femma, heitä femma. North. Toi klassikko, toi klassikko. Meni kaikki massit tuohon. No ei lähde ilman tässä. Kaikki massit meni North. Dubai. Pohjoinen on kyllä yksi. To me. Probably I'm wrong. It seems to me that he was the one who, set up the genre. Yes, Blade was before the Wait. Tää äijä sanoi Lil B, Radio on Lil B ripoff. Oh, Lil B. What he said what? Lil B. Toi on insane. Well, it seems. Maybe I'm ignorant, but it seems to me. Jalkoihin kyllä sattuu. No vitun, henkilö on menossa. Nyt on pakko päästä vaan BNB. Sairaskeikka kyllä. Jep. Sairaskeikka, respekt. Tolle äijällekin vaikka oli niin vedä. Onks julmi herätyshetkä? Vittu, koht sitä pitää lähteä Suomeen sitten. Korkkaahan se julma nyt niin herra. Kohta se on lähdön paikka. Niin kuulostaa. Eikä toi mitään tässä nyt. No vittu. Vielä piti operoida ihan vittu. Niin. Miksi mä voin mennä vaan himaan? Maasi. Eikö ne melkein käy? Äijä joulupukki. Väärä maa. Se on heippa Virolle kohta. Siellä on meidän paatti.